Maistuuko hyvältä? Ensimmäiset 18 vuotta mun elämästä meni ajokortista haaveiluun. Ajelut mökkitiellä, kuvitelma siitä autoilun tuomasta vapaudesta, vauhdin tunne. Se kaikki on ollut mulle aina lähellä sydäntä. Kuten monilla, mun osalta toi unelma toteutui 18-vuotiaana, kun sen ajokortin pystyi vihdoin saamaan. Ja olihan se aikamoinen käännekohta, mitä sitä kieltämään. Jo puoli vuotta ennen kortin saamista mä törmäsin nettilistaukseen vanhasta Volvosta. Vuoden 2002 S60, ajettu 320 tonnia, hintaa 1700. Ja siinä iltana me haettiin se kotiin, vaikka menihän siinä melkein 1 kuukauden palkka. Ja kyllä siihen seuraavana kuukausina sai toisenkin mokoma uppoamaan, kun piti saada rotisko leimasta läpi. Mutta ensimmäinen oma auto on kuitenkin monelle autoihmiselle ihan omanlaisen juttu. Niin paljon kokemuksia, niin paljon muistoja siitä vapauden tunteesta ensimmäisinä iltoina, kun pystyy ajamaan ihan minne vaan. Monia hyviä hetkiä, paskoja läppiä, opettavia kokemuksia ja pitkiä iltoja vietettiin TJF:n kyydissä. Ja se tuntui mulle omalta, niin kuin se olikin. Silloin kun mä vielä asuin kotona, niin mä saatoin aina mennä pihalle mun autoon istumaan. Se tuntui sellaiselta niin kuin NS-turvapaikalta tai jotakin. No, mutta tää turvapaikka oli myös väline, jolla pääsi kovaa. Jokainen ihminenhän muovautuu omaan ajotyylinsä ja löytää sen oman tason, minkälaisia riskejä ottaa, mutta useimmiten se lähtee sieltä vähän matalammalta kynnykseltä. Ja pikkuhiljaa sit kokemus rauhoittaa. Kesällä 2021 esimerkiksi aamuyöiset mökkitierallit kuulosti just hyvältä idealta. Onhan se nyt perhana hauskaa vetää yksityisellä soratiellä satasta, pilkkopimeessä. Suomi-popilta soi muistaakseni Kisua, mä en ollut vielä löytänyt mun luottoradiokanavaa. Sama musa jäi soimaan koneen sammuttua, sinkatellessa hölmistyneenä ympärille ulosajon ja puuhun törmäyksen jälkeen. Kävelyhommiksaan se meni se paluumatka sitten. Me vietiin autohuoltoon ja ajettiin reissulta takas Helsinkiin, mutta siinä kohtaa oli selvää, ettei tuo runkopalkkivauriolla pääse enää katsastuksesta. Mutta luuletteko te, että mä pystyisin luovuttamaan ja luopumaan tosta vaan? Tässä välissä mä ostin mun nykyisen auton, yli 10 vuotta uudemman V60. Hemmetin hyvä auto sekin. Ja sekin täytyy luonnollisesti viedä loppuun asti, mutta mitäs tuolle entiselle sitten? No, sepä vasta onkin tarina. Mä päätin ottaa mun ensimmäisestä autosta irti kaiken, mitä millään lähtee, kirjaimellisesti. Me päädyttiin viemään se Juhanan pihaan ja purkamaan osiin. Se tuntui musta ainoalta tavalta saattaa se kunnialla pois tieliikenteestä. Toimivaa ja liikkuvaa autoa, kun olisi niin sääli lähteä romuttamaan. Mutta ennen sitä piti se tietysti viedä vielä viimeiselle ajelulle. Mikä hemmetin viidakko tähän on levinnyt niinku 3 päivässä. Tuntuu, ei olisi ajanut tätä viikkoja. Noniin, sitten apua, tää on taas oudon tuntunut. Ja lisää pesunestettä, voi kuules. Nautitaan viimeiset hetket tässä autossa, niin paljon muistoja ja kaikkea muuta, kuin se sisältää. Seuraavat hetket siinä on sitten aina pala kerrallaan kevyempänä. Mihin me lähdetään? Aika kovaa taisin mennä. Mikä siellä vuotaa? Joku näistä... Joo. Melkein. Menee tommoset vitun vaahdot.
Ensimmäisenä pestiin koko auto. Ajateltiin, että se olisi varmaan vähän kivempi purkaa, jos se ei ole ihan kurainen. Tuli niin puhdasta, että lähti kaikki kiiltokin. Kuumasta koneesta saatiin kas kivat vesihöyryt. Kukapa nyt tota olisi arvannut. Viimeinen kerta, kun mä varsinaisesti ekaa autoani ajoin, oli 2 metriä autotallin edestä sivupihalle. Tästä piti tehdä varsin dramaattista, vaikka toki se kone käynnistettiin vielä muutamia kertoja sen jälkeenkin. Ja sitten viimeinen kerta, kun mä tän liikkeestä sammut. Let's go! Dramatiikkaa kuitenkin vähän lievensi se, että TJF:n viimeiseksi kilometrilukemaksi jäi 333,420. Alright. Ja nyt kun kerrankin sai auton eteensä purettavaksi ja romutettavaksi, niin pitihän sitä vähän leikkiä. Ikkunoiden rikkominen on yllättävänkin rentouttavaa hommaa. Niiden lasinsirujen kerääminen taas ei. Auton katostakin sai seipään yllättävän hyvin läpi. Meni nimittäin ekolla. Ainakin melkein. Siitä otettiin varsinainen purku irrottamalla jo valmiiksi vähän kärsinyt puskuri. Sen alta paljastui entistäkin paremmin etupalkkiin syntynyt vaurio. Pikkusen vaan. Ja seuraavana lähti ensimmäinen penkki. Nyt pitäisi saada tää mun pelkäjän paikka tuonne takakonttiin. Saa nähdä miten se onnistuu. Me irrotettiin myös takaa mallitunnisteet ja mä leikkasin auton katon verhoilusta palan. Ja sit tulee mun taulu. Et oo selvästi taiteellinen ihminen. Mitä? Näistä syntyi varsinainen taideteos, eräänlainen muistomerkki, joka komeilee edelleen mun olkkarin hyllyllä. Täällä näyttää ihan mahtavalta. Penkki lähti, viihdeelektroniikka lähti. Kohta pitäisi lähteä toisen penkin ja katsotaan mitä kaikkea saadaan aikaiseksi. Surullinen näky. Mutta jos ton sais putsattua tontosta, niin silläkin voisi jopa olla myyntiarvo. Ai niin, siis moi, minä täällä. Yes, let's go. Pitäisikö myydä? Okei. Eli mitä me tässä nyt katsotaan, niin tässä olisi just vaihdettu syöri. Sitten meillä on toi ilmastoinnin lauhdutin. Tämä lauhduttimen kanssa se on tietysti vanhaa tavaraa, se ei sinänsä haittaa, mutta se mikä tässä saattaa vähän haitata on se, että me tarvitaan ainakin vähintään painepesuria. Se on pieni ongelma. Toinen on myös se, että kuinka tiukas nämä täällä on, että kuinka hyvin näitä saa irti, ottaen huomioon, että tämä auto on tullut aika pahasti sisään tästä toiselta puolelta. Aina löytyy kivoja yllätyksiä. Joko seinäjokelainen autokorjaaja on vetässyt kunnon pränkin, tai sitten tosta koarista jotenkin on onnistunut lentämään lasinsirpale tosta valosta tänne. Either way, hyvin jännittävää. Yksi prosessi, mikä tässä aiheutti kans päänvaivaa, oli kaikkien erilaisten nesteiden turvallinen tyhjennys autosta. Oh shit. Isketään se tonne. Katsotaan kuinka paljon sitä sieltä tulee. No ihan hyvinhän sitä sieltä näyttää tulevan. Noin. Tähän tulee siis tulevaisuudessa yksi penkki, niinku näin päin. Joo. Toi airbag toimii yllättävän hyvänä niskatukena. Joo. Tälleen saadaan excludettua se ajaja niinku täysin yksin. Osa näistä irrotettavista osista saatiin kun saatiinkin laitettua rahoiksi, nimittäin torista löytyi aika nopeasti ostaja auton takavaloille.
Jos teitä kiinnostaa työergonomia vinkit, niin muut saa vaan kysyä. Moottoritilan purku alkoi etenemään nopeasti, kun vihdoin keksittiin, miten lauhdutin ja syöri saadaan ulos. Se on letku. Mikähän toi letku on? No voi vittu. Minulla on kaljaa. Okei. Nyt olisi edessä semmonen prosessi, että kokeillaan vielä tässä vaiheessa, kun se ei enää yhtään järkevää ole, että lähteekö kone käyntiin. Ja miltä kuulostaa. Katsotaan. Juu, kyllähän se käy. Jäähdyin nestetasosta se vinkuu aika paljon tuolla sisällä ja tuoksukin on sen mukainen, että joku taso tuolla ainakin on vituillaan, mutta joo, meidän täytyy vaan sit purkaa tätä eteenpäin ja niin kuin jossain vaiheessa tulee vastaan se kohta, kun päästään katsomaan, että käynnistyykö enää. Tuli myös tällaiset kätevät niin kuin ylpeyspinssit paitaan, että mulla oli Volvo. Ehkä ei nyt takerota tuohon imperfektiin ottaen huomioon, että niinku... Joo, mulla oli Volvo. Perkele, kohta tulee tulla. Musta tuntuu, että sieltä tulee kyllä ihan vitusti lisää. Tulee. Hei, yksityisyys. Asun täällä. Noniin, totuuden hetki. Helvetillisen prosessin jälkeen. Katsotaan nouseeko. Ei se pidä. Miksi tää nyt tää totuuden hetki? Ja totuus on, että ei onnistu. Melkein se on ihan pikkusen kiinni. Saako se lohduhinta vedettyä sinne päin ihan vähän? Ei, nyt se meni. Noniin. Siinä on lähes uunituore syöri. Ihan nais, ihan nais. Sitten nopea huuhtaisu ja sit voidaan laittaa pilliin. Täällä tämmönen 3. päivä niin sanotusti alkamassa ja nyt nähdään kuinka hienosti takaovi aukeaa. Tässä on tää tämmönen kätevä lukko. Tästä vaan, tietsä. Kato, kätevästi ikkunakin on auki tässä. Niin. Sieltä ei tule tosiaan mitään, mutta kun nämä paneelit kiinnitti, niin ainakin joku toimii. Tää on nyt tästä kiinni. Mistäköhän asti se pitää ottaa tuolta? Jossain se siinä on, joo. Pitää katsoa kuvia, että miten ihmiset näitä myy. Noniin, ja sitten lähtee operaatio bensat. Tungen ton tonne. Tämähän siis auto on sen verran vinossa, että tää valuu täältä ihan mukavasti. Noniin, se istahti sinne johonkin. Sitten vanha kunnon kohtalokas imasu ja sitten sen pitäisi täyttää tää. Maistuuko hyvältä? Pensaalla se maistuu. No, on tästä johonkin tästä vanhasta autosta. Erinomainen laturi. Erinomainen laturi, kun ei ole muita powerbankkejä mukana, niin kyllä Volvo hoitaa. Vähän bensaa sinnekin. Vähän
bensaa sinnekin. Nopeastihan me tajuttiin, että ei meidän työkalulla tuota moottoria myyntikuntoisena saa ulos. Taisi painaa pitkälti 200 kiloa. Mutta mä kuitenkin halusin saada vähän muistoja sen sisällöistä, joten sitäkin alettiin purkaa. Vähän väkivaltaisesti. Meillä on tänään täällä kuljettaja. Tarviks Jyväskylässä asti tulla tänne? Tarvii. Eikä sulle makseta tästä. Nyt lopeta itkeminen ja istu. Ja sitäkin pitää painaa kovaa. Siinäkään ei ole tehostinta, koska Mä en suostu tekemään omistuttei. Ja auton liikuttelu kävi purkupaikalla vähän hankalaksi siinä vaiheessa, kun moottorin ohjausjärjestelmän piuhat revittiin irti. Noiko oli jo 2000-luvun alussa sen sortin tietokoneita, ettei se enää inahdakaan, jos jotain puuttuu. Joten työntöhommiksan se meni. Ja polttoaineen, sen nestemäisen kullan, mitä 98 jo tossa vaiheessa hintansa puolesta alkoi olla, poistaminen tankista oli kans omanlaisessa operaatio. Mä en suosittelisi ketään toistamaan näitä metodeja kotona. Eliksiiriä, elämän eliksiiriä. Pyhä vettä. Noniin, se täyttyy siitä. Ei vittu. Onko tämän takia Laure oikeistuisi, kun se ei menestys tällä alalla? Meidän reikäsuunnitelma muutet toimia ja sieltä saatiin jo 20 litraa bensaa ulos. Mut sitten sieltä loppui paine ja se reikä oli liian pieni, niin sieltä ei pääse ilmaa sisään, joten se ei myöskään laske. Joten nyt me otetaan tämmönen approach, että tehdään tää koneistetusti. Toki tää on vaan silleen siinä, vaikka tässä pystyy käyttämään tuota bensapumppua, pumppua voi käyttää hyväksi, niin sitä täytyy silti operoida sitä pumppua ja jyystää tätä oikein kunnolla edestakaisin, koska se ei pysty ihan tyhjentämään koko tankkiin, vaan se vaan paineistaa joka kerta, kun ton avaimen kääntää. Kuten näin, mä näytän. Ja toi That's what she said. Tää pitää tehdä nyt 1 000 000 kertaa peräkkäin, kunnes tuo tankki on tyhjä. Juu. Mä tein silloin, kun mä halusin vittuilla mun mutsi, mä oltiin mökillä ja sit meidän akku aina loppu. Pian tulikin jo se vaihe, kun ekat purkuromut piti saada pois pihasta, joten me lähdettiin roudaamaan niitä kärryillä sorttiin. Se oli muuten myös eka kerta, kun mä ajoin minkään sortin peräkärryn kanssa. Mihinkään tuossa saakelin kärryn kanssa, koska nää sankarit tän vuokrapakun kanssa on parkkeerannut suoraan keskelle tuota ajoväylää ja tässä ollaan sitten. Joku uusi saatana koriton, aivan sama mulla onni on, kun tippa joskus minuun rakastuu. Voi vittu. Tää ei nyt taaskaan suostu. Pietari tekee töitä. Ensimmäinen kerta elämässäni. Ja nyt Pietarista voi tulla kuvaa ja tässä on Niin. akku. Pitäis mun kantaa tämmöstä? Joo. Mulla ei oo taskuja. Mä tulin Helsinkiin asti sitä varten, että mä voin tehdä tämmöstä. Et tuu. Yes. Ihan vaan ettei noi kun tuolla on nyt toi tankki auki, niin ettei noi fumes, mitä tonne suljettuun autoon nouse, niin kuin esimerkiksi syty tuleen ja räjähdä sillä välin, kun täällä on saatanalliset helteet. Ihan tämmöstä pientä
Siellä on ihan kunnon suihkulähde ja kaikki. No joo. Lähdetään työntää. Tekee kukaan siellä mitään? Voitteko te työntää? Okei, työntö lähtee. Ootteko te valmiita? Okei. Ja sit hidastakaa vähän. Hidastakaa siinä nyt. Nyt saa kyllä. Voi kun mä oisin saanut ton kunnolla kameralla. Sisään. Pietari ei osaa tehdä purkkapalloja eikä viheltää. Oikea työukko tuli tekemään meidän hommat. Ihan löysällä nää pultit. Ne ei oo ollut löysällä, mutta toi alumiini on ne elää. Meillä oli semmonen ongelma, että vaikka Vittu nää on kevyet. Siis niinku alumiinivanteet ihan vittu kevyet. Joo. Ja Jouka, sä oot meidän yksi näyttelijä. Jee. Että No ei sillä kyllä saa autoa ajaa. Öljytulppa hyvällä tuurilla. Siellä on hyvin jotain öljyä. Niin ne hanskat oli tietysti sitä varten, että olisi voinut olla kädessä. No, vedetään vittu reikä siihen ja... Mustaa kultaa. Eli 10 vuotta vanhat öljyt toisin sanoen. Et sä oo vaihtanut tuon öljyä. En mä oo vaihtanut tähän öljyä. Tässä kuule kytketään johtoja nyt johonkin, että saadaan startti pyörimään, että saadaan kone pyörimään, että saadaan öljypumppu pyörimään, että saadaan öljy tulos tuolta öljyfilterin kautta, koska öljytulppa on tuolla takana ja me ei saada nostettua tätä autoa. Noin. Se on valmis. Tää ei tee mitään. Nyt Se on paska homma. No sieltä irtoaa. Meidän Kuivaniemen vahvistus Toni kävi Helsingissä ja tuli jeesailemaan purkuprojektissa. Se oli aika tuottoisa päivä, kun saatiin iso osa ohjaamosta purettua. Ei nyt ihan älyttömän siististi, mutta tärkeimmät elementit sentään säilyi. Purkumies Haapaniemi. Oikeita töitä. kohtaa Lauri osumaan. Lauri saa demakia. Lauri saa. Joo, ehkä se ei irtu. Jaha, no nyt se. Vitosta on kiinni. Niin, nimenomaan kaikki objektit autossa on juuri se. Voisi irrottaa täältä näitä johtoja välillä. Tää tulee tuulilasista läpi täältä puolelta. Niin se pitäisi saada tuolta jotenkin työnnettyä tai vedettyä. Jos ei osu, niin sitten tee sama uudestaan. Kestää 3 minuuttia kerran. No, jonkun otan pois. Pitäisikö ne siinä välissä näkyy?
se vittua? Öljyjen poisto-operaatio sujui about yhtä hyvin kuin kaikki muukin tässä projektissa. Yhdessä välissä saatiin muun muassa muovinen vati litistettyä auton alle. Hups. Sitten kun me saadaan toi tuohon ylös, niin siinä kannattaa varmaan hyppiä vähän päällä ja testailla, että pysyykö se siinä. Niin. Tässä on myös yksi hyvä puoli, että toi meidän öljyrasia meni rikki, kun toi tippui siihen päälle. No teippiä vaan. Tuon kokemuksen jälkeen oli ihan hyvä laittaa parit renkaat tueksi, ihan just in case. Operaatio Öljyt-Vex. En tiedä miksi ihmeessä me tehdään tätä. Mut jos saadaan noin renkaat nyt tuohon tarpeeksi hyvin tuon auton alle ja saadaan ne pitämään tuon auton paino ilman tunkkia, niin I'm going under there. Semmonen. Pieni muistutus, älkää tehkö tätä kotona. Jep, tää on tosi likasta hommaa. Missä täällä on tulppa? Otetaan nyt 24, 27 ja vaikka 30. Voin näyttää tässä näitä. Tässä on niinku koko järjestyksestä. Tuo on näistä kaikista pieni. Nää on vielä liian isoja. Se on jotain 14 näiden välistä. Nää oli liian isoja kaikki. Mikä ei sinänsä yllätä mua, koska nää on ihan vitun isoja. Tässä on 20. Tässä on 18 ja tässä on joku 20 tai joku sellainen. 20 liian iso. 18 saattaa olla just se. Yes. No niin, mahtavaa. Nyt se liikahti. Noniin! Nyt se, tää on tää. Perkele! Jenkit tulee niinku pallottaa meidän. Autossa pidetty huolta viime. Oh. Hyi vittu tosta pallosta. Iät ja ajat sitten. Öljypohja vaan spontaanisti posahtaa ja niin. No niin. Ja Jouka hoitaa. Kyllä. Mä saatan tänne väliin. On siellä öljyä välissä joka Ei, mutta se on vaan pinttynyttä, mikä ei ole nesteestä enää. Okay. Mut se ottaa noihin kiinni seuraavana. Varo. Noin. Sehän hyökkäs. Sen pitäisi lähteä nyt itse asiassa ihan tällä irti. Ehkä. Joo. Lauri, hanska. Hanska. Harvinainen koriste esine. Lauri, se soi. Mä tiedän. Se on tää mun kamera, joka soi. Noin, siitä Juhana. Harvinainen collector's item. Sitten tosta vaan tippuu tommoinen. No, päästäis muutama steppi eteenpäin. Mistä se vielä voi olla kiinni? Jostain se on vielä kiinni. Siellä on, kato jotain letkuja vaan, missä se on kiinni. Toi ottaa sen kiinni. Jes. Ihan näytettyä. Tai sit Juhana, anna ne. Anna ne. Juu. Ota Juhanalla noin sakset tossa. Tää on kyllä vitun havuttoma. Ei oo 14. Joko se lähti? No niin. Intakeia irti. Siinä on jotain hauskaa kiinni, en tiedä mikä. Noniin, siinä on startti, sä halusit sen. Siinä on joku reikä, mikä ei pitäisi olla siinä.
Missä? Reikä. Öö, Ai kun se halkes tosta äsken. Sä vaan rikoit sen. Nice. Jouka lähtee sotaan tuolla. Joo. Noin. Sitten mä mietin kumpaa suuntaan se pyörii. Sitten tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. 10 jäljellä. Tältä puolelta se jumittaa. Me ollaan vaan niin vahvoin. Juhana vaan kiiaa mun autoon täällä. Mitä? Ei, musta tuntuu kyllä, että Volvo. Volvo Ei unkkari. Kia. Ei Kia, vaan Volvo. Volvo unkkari. Piirrä Ruotsin lippu vielä siihen. Miten sä sen piirrät? Se on samanlainen kuin Suomen lippu. Moottorin purku osoittautui turhan haasteelliseksi jatkaa ihan loppuun asti, kun pakoputken kiinnitykset piti osia paikoillaan, eikä niihin puutteihin päässyt melkein millään käsiksi. Olisi ollut ihan hauska ottaa vaikka vaihdelaatikko ulos, mutta se jäi nyt haaveeksi. Ja niin, pikkuhiljaa kesä alkoi kääntyä kohti syksyä. Mun heviletti lähti, ja syksy täyspäiväisenä yrittäjänä piti kiireisenä. Purkuhommat, ehkä kans innostus niihin, väheni aika huomattavasti. Tässä vaiheessa purkamisen jatkoa helpottaaksemme meidän piti kääntää auto ympäri, mikä yllättävää kyllä onnistui suht vaivottomasti. Joo, tossa mielessä olisi ollut ehkä sinänsä ihan kätevä idea sekin, että saisit tuon sisällä, että sä voisit niinku vetää käsijarrun, niin se pysähtyisi, mut... Olisi tuo kätevämpi, kun tuossa olisi tuo penkki. Noniin. Ja sitten anna se tunkin vapaata. Noin. Siinä istuu. Ai saata! Joo. Miks tää remontti? Pystytkö sä nyt koittaa kääntää remmit? Tää on haamu! Mitä vittua? Syksy on saapunut ja kaiken kylmyyden keskellä täällä me Joukan kanssa säädetään, koska nyt on hittosoikoon aika saada toi kone tosta rikki ja tää auto vihdoin pois Juhanan pihasta. No niin, sinne meni sekin sitten. Ammattilainen ja ammattilaisen työkalu.
Näyttää niin turvalliselta. Ottaa siihen joku vaneri. Täällä sitä vaihdetaan Joukan kanssa talvirenkaita tähän Volvoon, että pääsee sitten taas talven koittaessa vähän ajelemaan. Ja syksyn myötä rattikin homehtui. Perkele. Lähestulkoon kaikki paljan oleva metalli ruostui parin kuukauden seisonnassa, ja Volvothan ei tunnetusti koskaan ruostu. Ei tossa toki ollut ruostetta yhtään missään ennen kuin alettiin purkamaan, et sinänsä. Pikkuhiljaa oli todettava, että ei meistä tossa tilanteessa enää oikein ollut jatkamaan meidän kunnianhimoista purkuprojektia, ja autoraatokin näytti niin kammottavalta, että eräät tietyt tahot ehkä vähän halusi ton romun pois omasta pihastaan, joten me alettiin suunnitella tässä vaiheessa jo romurekalle soittoa. Mä halusin tosta Virtaukon muistoksi, kun avaimetkin on tallessa, eli mä pääsin kokemaan ihan omin käsin, kuinka perhana vaikeeta Volvo olisi varastaa. Erittäin tämmönen ammattimainen setappi. Ammattimainen hyppysähkö. Kyllä. Media-alan suosikki. Filmaattinen median suosikki. Kuulokkeessa soi aikakoneen keltainen. Tuli vittuilee meille. Mitä? Niin, siitä saa. Ja viimeisten päivien aikana täytyy tietenkin vielä ottaa kaikki ilo irti jäljelle jääneistä ikkunoista. Hei, mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Mitä sä teet? Hei, älä tee sitä! Mitä sä teit, äijä? Se on vikki! Noista reunoista kannattaa hajottaa, sit se saattaa alkaa mennä sisään. Yes. Really? Se tuntuu, kun tuulilasi repee.
Ja viimein, kylmänä marraskuisena iltana, Vastatuuta-sarjan 5-vuotispäivänä, oli aika luovuttaa mun ensimmäinen auto, tai mitä siitä nyt jäljellä oli, paaliin muiden romujen sekaan. Ehkä siitä tuli joku fucking juomatölkki. En mä edes tiedä, mitä noista tehdään. Mutta se, mitä mä tiedän, on se, että siitä luopuminen oli kuin olikin paljon helpompaa tämän 3 kuukauden projektin jälkeen. Ei se tavallaan enää ollut auto. Ei sinne enää voinut mennä sisään istumaan karkuun maailmalta. Ei sillä voinut ajaa hetken mielijohteesta ympäri Suomea, saatika mökkitierallia. Eihän siinä ollut edes renkaita. Olihan se toki riipaseva hetki lopulta nähdä, kuinka mun Volvo lähti vähän isomman Volvon kyydissä kohti viimeistä etappiaan. Erään mulle aika tärkeän aikakauden loppu, mutta ei kaikessa loputtomiin voi roikkua kiinni. Mitä tästä nyt käteen jäi on se, että hienojen asioiden tilalle tulee usein uusia hienoja asioita. Ja toki mun nykyinen auto kuluttaa niin vähän, että laskennallisesti jo tähän päivään mennessä se koorin ajaminen on itse asiassa ollut hyvä sijoitus. Mut niin tai näin, niin nyt 2 vuotta myöhemmin mä voin onnekseni sanoa, että mä en kadu mitään. Kiitos kun katsoitte ja ensi kertaa.